Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä Juha Mäenpää on harkinnut tekemänsä rikosilmoituksen tästä provinssissa, siellä Porissa, miten häntä kohdeltiin. Mutta tämä on paljon vakavampi kysymys, niin kuin hänkin sanoi, hän haluaa aikaa eikä varoja hirveästi kuluttaa tämmöisiin asioihin. Mutta kysymys on ihmisten perusoikeuksista. Siis kun ei kerran tämä Juha Mäenpää millään lailla siellä provosoinut, ei hän puhunut mitään sellaista, ei sotettu että se olisi ollut sopimatonta tai jotakin, vaan hän vaan ihmettelee opetushallituksen kirjettä, joka on siis käsitelty, Puopolankin ohjelmassa sitä on käsitelty, media on tietysti pyrkinyt vaientamaan sen, että tosiaan, että siellä on tämmöinen kohta, että lapsille alle, siis kahdesta vuodesta eteenpäin päiväkodeissa voidaan, on, tuota, voidaan opettaa, että pojillakin on pimppi, joka on tietysti ihan älytön juttu koko homma. Niin nyt sitten on väärät arvot, jos kritisoi tämmöistä. Niin jos te katsotte nyt tätä iltasanomaa, iltalehtiä näitä, niin ne on tosiaan täysin tämän Vogue Cancel-kulttuurin Tuota, otteessa. Ja tämä on täysin minusta jo edes vastuutonta. Siis kysymys on siitä, että me olemme menossa kohti täydellistä totalitarismia. Eli toisin sanoen perussuomalaisia äh, haukutaan, arvostellaan. Äh, varmasti jossain voi olla paikkakin arvostella, mutta samalla lailla olisi arvostelmisen paikkaa varmasti näissä kaikissa muissakin puolueissa ja toimijoissa. Mutta nyt siis lehdistöä ei saa arvostella, näitä toimittajia ei saisi arvostella, vaikka siis he käyttävät valtaa, käyttävät mediaa hyväkseen saadakseen tietynlaisen kuvan ihmisten mieleen tavallaan, yrittävät tavallaan tuhota yksittäisten ihmisten elämää esittämällä asioita niin, että nämä ihmiset ei välttämättä pääse itse oikaisemaan, tai joka tapauksessa heistä tulee hyvin negatiivinen kuva. Nyt tämä ajojahti, tuota, se on ihan amerikkalainen systeemi, tämmöistä ei vaan Suomessa ole näin voimakkaasti koskaan toteutettu. Mutta ei meillä ollut näin voimakasta, radikaalia, kulttuurivallan kumouksellista ryhmää. Tämä ryhmä toimii kaikkialla. Se toimii toimii missä tahansa ihmisiä on, niin pyritään tätä kulttuurivallankumousta ajamaan. Ja se ajetaan nimenomaan sillä lailla, että kielletään toisenlaiset ajatukset, mitä ihmeen demokratiaa tuo tollainen on. Ei voida sietää erilaisia ajatuksia. Ja on aivan ilman muuta selvää, että kaikissa liikkeissä, Pride-liikkeessä, Pride -liikkeessä, missä tahansa näitä tämmöisissä poliittisissa liikkeissä, niin siellä on ylilyöntejä, siellä on virheitä, siellä on suoranaista väärystelyä asioista. Ja kysymys on siitä, että pyritään muuttamaan yhteiskunnan perusrakenteita. Niin täytyyhän semmoistakin voida kritisoida. Täytyy olla oikeus olla eri mieltä. Nyt tämä on se ongelma, että ei saa olla eri mieltä. Muuten joutuu median hampaisiin ja tykityksen kohteeksi. Ja journalistiliittokin oli nyt, että jotkut perussuomalaiset ja kokoomuslaiset olivat jotakin toimittajaa arvostelleet. Minä en ole niitä sähköpostia tai muita nähnyt, etten tiedä. Mutta kyllä minun mielestä näitä toimittajia saisi arvostella oikein olan takaa, koska tähän on aivan kierroa. Joka ikinen juttu, jos te luette, vaikka Juha näempään jutun, että hän haastaa oikeuteen tai harkitsee sitä, niin siinä hän on siis sellainen, että se on negatiivinen kaveri, kun se yrittää haastaa oikeuteen. Ja sitten siinä ei selvitetä ollenkaan tämän provinssin tuota, toimitusjohtajan taustaa, mihinkä he ovat kytkeytyneet, mitkä ne on ne arvot, mitä he edustavat ja mitä tekemistä sillä on tavallisen musiikin kanssa. Siis alkaako tämä olla nyt se, että pitää jakaa tietty arvomaailma, joka on vielä hyvinkin radikaali ja epäselväkin, niin, jotta, ja taputtaa oikealla tavalla ja olla just oikein nöyrä, että pääsee edes musiikkitapahtumiin. Muuten poistetaan sieltä musiikkitapahtumasta, vaikka et sä mitään, mutta jos sä oot kirjoittanut jonkun artikkelin, joka sitten näiden mielestä ei ole sopiva. Eli kyllä meidän pitää nyt herätä tätä Vogue Cancel Kulttuuri, jota on siis Amerikassa, ja se on salattu Suomen kansalta, se erim, erimistö ei tiedä, että tällä tavalla toimitaan, eikä tiedä yhtään mitään negatiivista tämän epädemokraattisen puolueen toiminnasta siellä Yhdysvalloissa. Nyt tämä epädemokraattinen puolue vyöryttää meidän vihervasemmiston kautta tätä woke-cancel-kulttuuria, jonka ideana on tehdä tämmöinen kulttuurillinen vallankumous, jossa nämä perusarvot ne laitetaan niin kuin kyseenalaistetaan. Ja me tiedetään, miten hyvin tuhoisia nämä kulttuurivallankumoukset tässä merkityksessä, jos ne tehdään, ovat. Ja kaikkein huvittavinta on tosiaan, että nyt tämän kaiken keskellä esitetäänkin mukaan asiantuntijoiden. Siis Ajatelkaa nyt, eihän meillä koskaan ole ollut tämmöistä vyörytystä, että on asiantuntijoita, jonka jälkeen siis ä, tavallisen kansan mahdollisuus vaikuttaa asioihin on aika lailla olematon, koska ajatellaan, että nämä asiantuntijat, niidenhän pitää tietää. Niillä on auktoriteetti. Ja kun ne auktoriteetit ja asiantuntijat valitaan sopivalla tavalla, niin ne sanoo just sen, mitä heidän halutaan sanoa. Ja tämä on aika kaukana demokratiasta, tämä on aika kaukana kansanvallasta. Ja nyt tästä te näette, että juuri tässä on tämä tilanne, että perussuomalaisia syytetään, että he eivät, tai että he ovat tekemässä kumousta, kun he kannattavat juuri sitä, mikä on suomalaisten perusarvot. Mikä ihmeen kulttuurivallankumous se on? Ja nämä, jotka tekevät sitä kulttuurivallankumousta ja pyrkivät nämä hyviksi todetut perusarvot ikään kuin kummoamaan, niin, niin nämä nyt sitten onkin äh, sitten oikealla linjalla ja he eivät olekaan tekemässä sitä kulttuurivallankumousta. Ja voitte kuvitella, että tämä pyrkii jatkumaan, nämä ovat julistaneet oikein, tavallaan sodan, niin perussuomalaisia, ja myöskin kokoomusta vastaan, ja tätä uutta hallitusta vastaan. RKPstä siellä ei sanota yhtä negatiivista sanaa, kristillisdemokraateistakin jo, jo Sari Essaita, vaikka tiedetään, että hän on maltillinen, ja sellainen, jo, jota, jonka on aika vaikea löytää kauheasti moitittavaa, niin moitittavaa oli, että hän oli jotain tukenut jossain vaiheessa, Tuota, siis, siis, koko ajan pyritään ikään kuin kaatamaan tämä hallitus, laillinen hallitus. Laillinen niin sitähän täällä on itse asiassa. Eli laillinen esivalta pyritään kaatamaan tällä woke Cancel-kulttuurin ja tämmöisen kulttuurivaltan kumouksen keinoin. Siinähän tässä on kysymys. Eli kansan ääni, oli se mikä tahansa, 17 paikkaa siis sai 10 kokoomus ja perussuomalaiset 7 lisäpaikkaa. Ja joka tapauksessa niin kans, kyllähän se osoittaa, että kansa on halunnut muutosta. Mutta nyt tämä muutos yritetään estää, kansan haluama muutos, tämmöisillä tavallaan ulkoparlamentaarisilla keinoilla. Media, lehdistö hyökkää kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ja tavallaan pyrkii syrjäyttämään tämän hallituksen, ja ennen kaikkea ne pyrkii sapotoimaan niin hallitusohjelman kohdat, jotka ei vihervasemmistolle sovi. Eli nyt me ymmärrämme, että mistä tässä on pohjimmaltaan kysymys. Tässä on kysymys siis tämmöisestä vallankaappauksesta, joka epäonnistui vähän niin kuin siellä. Venäjälläkin meni se yksi vallankaappaus vähän pieleen. Niin nyt siis tässä on koko tämä media, koko voima ja Yle, ihan Ylen ohjelmat on ihan räiskyy nyt. Ei ole epäilystäkään, että Yle olisi tippaakaan puolueeton. Ylen ohjelmissa on näitä toimittajia, näissä Ylen ohjelmissa on näitä asiantuntijoita. Kaikki tarkastelevat vain yhdestä negatiivisesta näkökulmasta perussuomalaisia kohtaan. Ja tietysti sitten kokoomustakin sätitään. Meillähän on ollut kritiikkiä hallituksia vastaan. Yleensä oikeisto vai hallitusta vastaan nämä toimittajat on. Mutta nyt pitää muistaa, että meillä on aivan uusi sukupolvi. Näitä toimittajia on värvätty ja heillä on kaikilla hyvin selkeä se agenda. Ja tässä on kysymys nyt ei vähemmästä eikä enemmästä kuin meidän suomalaisten tulevaisuudesta. Haluammeko me, että meidän oma suomalainen kulttuuri taustamme, meidän arvomaailmamme, niin se pannaan lokaan. Ajatelkaa siis ihmisarvojen ja tämmöisten vedoten tuota, viedään ihmisiltä ihmisarvoa. Eli, eli toisin sanoen heidät pilkataan ja esitetään mahdollisimman negatiivisessa valossa. Tämä ei poissulje sitä, että varmasti löytyy negatiivista, niin kaikista puolueista, kaikista politikoista löytyy aina jotakin, jota voi kaivella. Mutta tämä kampanjointi, kun jokainen tietää, että myös perussuomalaisilta löytyy iso joukko kansanedustajia, hyviä henkilöitä erilaisiin tehtäviin, Kysymys on vaan siitä, että kuka milloinkin sitten siihen tehtävään valitaan. Ja tosiaan nämä toimittajatkin myöntää ja nämä niin sanotut asiantuntijat, että tämä on vaan tämmöistä esimakua, että nyt hyökätään, mutta että sitten kun alkaa niitä ehdotuksia tulla, niin sitten valjastetaan ammattiyhdistys ja koko tämä media ja tietysti vihervasemmisto. Ja niin hyökkäämään sitten niin, että tämä hallitusohjelma ei pystyttäisiin toteuttamaan ainakaan niiltä osin, mitä vihervasemmisto ei halua toteutettavaksi. Ja tämä kaikki tilanteessa, jossa joka tapauksessa Suomen taloutta pitäisi jollain lailla järkiperäistää. Ja tosiaan nämä uhkakuvat ja pelottelut kaikista, vaikkapa ensimmäistä päivästä sairaspäivä, joka on siis sieltä Ruotsista ja Poismainen, käytännöstä otettu malli, joka ei koske kuitenkaan juuri ketään. Koska jos työehtosopimuksessa on sanottu, että se ensimmäinen on palkallinen, niin se on ja niin edespäin. Mutta tässä ei olekaan kysymys nyt jostain yksityiskohdista sinänsä, vaan tässä on kysymys siitä, että tuo Yhdysvaltain epädemokraattisen puolueen tavoin Nämä ihmiset ovat tulleet heidät niin kuin aivopestään tämmöiseen ääriajatteluun. Ja kaikki normaali ajattelu on nyt sitten epä, epänormaalia. Normaalista tulee epänormaali ja epänormaalista normaali. Ja tällä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että ihmisten oikeuksia pitää kunnioittaa. Mutta eihän se voi myöskään olla niin, että joidenkin vähemmistöjen oikeuksia pitää kunnioittaa niin, että enemmistöllä ei enää ole kohta oikeuksia. Ideanahan on se, että enemmistö vaihdetaan vähemmistöksi ja vähemmistöstä tehdään enemmistö. Mutta tämä on toisaalta hyvää nyt, kun se näkee. Mä en tiedä, kuinka moni suomalainen on ruvennut avaamaan silmänsä, mutta on niitä on. Aika monet on viestittäneet minulle, että he on olleet, että heidän aviopuolisonsa ja läheiset sukulaiset ovat olleet ihan sokeita. He uskoo kaiken, mitä Yle sanoo tai tämä media. Mutta nyt on ihmisiä, jotka ovat heränneet. Jon aivan tuota, tämä on tärkeä kysymys meille kaikille. Nyt sitten joku sanoo, että kun minäkin on edellistä hallitusta arvostellut, no eikö siinä sitten ole ollut mukaan arvostelun paikka? Meillä on ollut tuota, häikäilemättömin pääministeri edellisessä hallituksessa, joka ei siis edes johtanut hallitusta, aiheuttanut uniper unipersotkut ja kaikkea mahdollista asiaa, niin ehkä siinä ole ihan tuota, kritiikin paikka. Ja hän valehdellut julkisesti, niin kuin Rinnekin, sieltä löydätte YouTubesta, joka puolta löytyy materiaalia. Media ei ole tarttunut tämmöisiin asioihin ollenkaan. Ja koko tämä tilanne, niin se on silla, sellainen tilanne, joka paljastaa tämän syvän, sanotaanko tämän kulttuurivallankumouksen syvän sellaisen, voidaan sanoa niin kuin vinoutuman. Se on vinoutunut ja sen tarkoituksena on saada valtaa, alistaa toiset toisten tahdon alle me ainakaan haluaisi olla sillä tavalla hallitsemassa, että mä alistaisin toiset kaikki ajattelemaan samalla lailla kuin minä. Sitä vartenhan mä tämän YouTube-kanavan aikanaan olen perustanut vähän yli vuosi sitten. Ja siinä on se idea, että mä yritän rohkaista kaikkia itsenäiseen ajatteluun. Se on se tärkein. Että me emme mene massan mukana, emme median mukana, enkä, eikä muutenkaan sen mukana, mitä tosiaan toiset meille tarjoaa. Terve kritiikki kumoaa koko tämän woke and cancel kulttuurin, koko tämän epädemokraattisen puolueen ohjelma ja tämä kulttuurivallankumous ei kestä oikeasti minkäänlaista tarkastelua. Sillä ei tässä nyt tarvita mitään vallankumousta. Tarvitaan paluu niihin asioihin, jotka toimii. Ne, jotka on ihmisille hyväksi. Ja kaikista vähemmistöistä kaikista on kyllä huolehdittava, mutta sitä ei voi tehdä niiden kustannuksella, jotka ovat erilailla ajattelevia. Me olemme menneet suvaitsevasta yhteiskunnan korostavasta joukosta, jotka korostaa suvaitsevaisuutta, niin he ovatkin osoittautuneet kaikkein suvaitsemattomimmiksi. Ja silloin tulee totalitääriset asiat mieleen ja kaikki nämä stalinismit, natsismit, fasismit, kaikki. Siis se on ihan sama, mikä poliittinen ryhmä on ja mitä leimataan, mutta jos menettelytavat ovat itsevaltiaset ja totalitääriset, niin kyllähän se on ilman muuta väärin. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkääpä epäröikö tilatkaa kanavaa. Ei muuten maksa paljon, kun ei maksa mitään. Ja peukuttaakin saa. Kiitos teille ja jatketaan, ja ei anneta periksi. Ja tämä alkaa nyt olla vakava juttu. Me, meidät on niin kutsuttu nyt heräämään. Tämä on semmoinen paikka, jossa meidän täytyy tajuta se, että meiltä ollaan viemässä ei enää vain itsenäisyys vaan myöskin itsenäinen ajattelu ja mahdollisuus olla jotakin eri mieltä kuin tämä media ja tämä vyörytys, joka on nyt menossa, tämä Vogue Cancel-vyörytys. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!